Yhdistelmäajoneuvon kuljettaja Taru Tuuli Maikolan arkipäivät alkavat, kun hän käy juoksuttamassa hevosensa. Työmatkaa kotoa Honkilahdelta Raumalle on 50 kilometriä. Työpäivä alkaa puolilta päivin Schenkerin Rauman terminaalilta. Maikolla ajaa Laihonen Oy:n työssä runkolinjaa Tampereen ja Turun kautta takaisin Raumalle, jossa hän on jälleen puolilta öin. Hänelle tämä työrytmi sopii. ...23-vuotias Maikolla viihtyy työssään erittäin hyvin. Keli on haastava. Ensimmäinen kolari nähdään jo matkalla terminaalista ensimmäiselle lastauspaikalle. Tampereella odottaa ruuhka. Autot etenevät mateluvauhtia. Maikula kertoo, että hänet on otettu alalla vastaan hyvin. Aina on voinut kysyä, jos jossain asiassa on ollut epäselvää. Jokainen päivä on erilainen. Maikolalle motivaatio ei ole edes palkka, vaan se, että hän tykkää tästä työstään, koko ajan oppii uutta. Porukka neuvoo.